Eli olen siis Nella Savolainen ja toimin tuolla HYVI-yksikössä täällä THL:ssä ja erityisasiantuntijana tehtävänä tukea kuntia ja maakuntia tässä HYTE-työssä. Ja käytännössä tehdään sitä erilaisissa verkostoissa, että kootaan näitä maakuntien HYTE-valmistelijoita ja sitten tervekuntaverkostoa ja tehdään materiaaleja ja niin poispäin. Tässä on vähän tämmöinen hieman historiaa. Eli tosiaan tilannehan oli pitkään Suomessa niin, että kokonaisvastuu terveyden edistämisestä oli määrittelemättä kunnissa. Ei ollut oikeastaan aiheeseen liittyviä ohjaus- tai johtoryhmiä, puhun siis ajalta 70-90-luku, mitenköhän tässä nyt voisi sitten kuvata näin. Ja oli lähinnä tämmöisiä terveyskasvatuksen yhdyshenkilöitä, niitä oli kyllä monesti kunnissa ja ne oli sijoitettu usein sote-sektorille nämä henkilöt. Et melkeinpä 2000-luvulle asti on ollut tilanne aika pitkälti tämä. Ja heidän toiminta on ollut hyvin pitkälti yksilöihin painottuvaa, ongelma- ja sairauskeskeistä siellä kunnissa. Ja ei ehkä voi olla, että monella ei ollut tarkkaa toimenkuvaa siitä niin kuin terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta. Ja sitten työaikaa aika rajallisesti käytettävissä, että alle puoli päivää viikossa. Ja sitten valmiudet ja resurssit ehkä tämmöiseen suunnitelmalliseen yhteisötason toimintaan puuttuivat. Ja nämä tiedot tosiaan on poimittu tuommoisista lähteistä, kun asiaan on tutkittu kyllä Suomessa silloin 90-2000-luvulla. Ja tosiaan olikohan tuo sitaatti nyt sit otettu Kerttu Perttilän tuosta julkaisusta tästä hyvinvoinnin ja terveyden paikalliset rakenteet ja johtaminen, esitutkimusraportti vuodelta 2003, niin siinä sitten näissä tutkimuksissa on siis haastateltu terveyskasvatuksen yhdyshenkilöitä ja tehty näitä johtopäätöksiä, mitä tuossa edellisessä kalvossa esitin, niin sitten näiden haastattelujen pohjalta. Ja siellä sitten todettiin muun muassa, että tarvittaisiin tämmöinen henkilö, joka koordinoi ja suunnittelee poikkisektoraalista terveyden edistämistä kunnissa. Ja olisi heidän toimintavaltuuksiaan olisi myös kehitettävä hallinnollisen aseman resurssien ja verkostojen avulla. Ja ehkä sitä kautta myös, että missä se ihminen sijaitsee niin kuin siellä kunnan hallinnossa. Sitten 2000-luvulla on ehkä tapahtunut sellainen muutos, että terveyskasvatus sanana ehkä vähän häipyi ja sitten tuli tilalle niin kuin terveyden edistäminen, terveyden edistämisen yhdyshenkilöt kautta suunnittelijat. Harva oli edelleen niin kuin keskushallinnossa, että aika paljon oli siellä tosiaan siellä sotessa sijoitettuna nämä henkilöt. Ja tuossa on sitten ote kanssa yhdestä raportista, jota Kerttu Perttilä ja Kristina Poikärvi on tehnyt 2000-luvun alkupuolella. Ja tällaista maailmaa elettiin silloin 2000-luvun alussa. Ja sitten 2010 hän tuli terveydenhuoltolaki uudistus ja sinne kirjattiin sitten tätä terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä kunnassa tarkemmin ja siellä sitten sanotaan sitten, että kunnan on nimettävä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen vastuutahot ja on tehtävä just yhteistyötä eri toimialojen kanssa ja niin edelleen. Tämä on teille varmaan tuttua tämä lakiteksti, mutta sitä kautta ja sitten sen niin kuin tietysti voimakkaan kehittämisen kautta, mitä kunnissa tapahtui sitten siihen aikaan, niin tämä HYTE-työn asema niin kuin siellä rakenteissa vahvistui edelleen. Ja sitten nyt 2010-luvulla niin on ehkä ruvennut tulemaan näihin nimekkeisiin tämä hyvinvointisana. Että tästä minulla on tämä tutkimusartikkeli ja mä mietinkin tuossa, että milloinkohan on niin kuin nimetty hyvinvointikoordinaattori nimekkeellä ensimmäinen ihminen Suomeen. Onko jollakin teillä tietoa, että kuka kunta on ollut ensimmäinen? Mä en tiedä sitä, mutta Kuopiota tässä itse arvailin, mutta 2012 on niin kuin hyvinvointikoordinaattori nimetty. Jotenkin mulla on sellainen käsitys, että kuitenkin tässä Pori, milloin Pori?
Niin just. 2012 on Porissa siirrytty konsernihallintoon, mutta sitä ennen on ollut jo hyvinvointikoordinaattori nimekkeellä. Joo. Mutta sitten nämä varsinaiset TEA-tiedonkeruut on alkanut vuodesta 2011, jossa on sitten kysytty tätä asiaa. Ja tässä on nyt sitten vähän, että miten se on kehittynyt. Että tosiaan silloin on ollut kuntien vastausten mukaan 26% kunnista tämmöisiä HYTE-koordinaattoreita kautta yhdyshenkilöitä. Tässä nyt en siis puhu mitenkään semmoisista ihmisistä, jotka on 100% siinä tehtävässä, vaan että jonka osa jotain omaa toimenkuvaa on tämä tehtävä, että on niin kuin yhdyshenkilö nimetyksi niin kuin tämä asia hänen vastuulleen tai tehtäväkseen osana tehtävän kuvaa. Ja se oli tosiaan noin 1/4 Suomen kuntia, jotka silloin ilmoittivat, että tämmöinen henkilö on. Ja 2013 sitten jo 42%, 2015 55% ja sitten viime vuonna jo 62%. Että semmoinen niin kuin noususuhdanne tässä on ollut, että näitä henkilöitä on palkattuina kuntiin. Tässä näkyy kanssa tämmöinen historiakäppyrä, missä on TEA-viisarista otettu tuo kuva. Sieltä saa tämmöisenkin kuvan otettua niin tästä johtamisvastuusta, että miten nämä asiat ovat edistyneet. Ja tuolla näkyy tuommoisella noin vähän vaikeat noin värit ehkä hahmottaa tässä, mutta terveyden edistämisen suunnittelija tai koordinaattori on tuommoinen, onkohan toi nyt tummemman liila. Sitten mitä on kysytty jo tuolta 2011-luvulta ja sitten kirjallinen missä se oli se kirjallinen päätös suunnittelijan tai koordinaattorin tehtävistä, niin se on tuo vihreä, niin sitä on sitten kysytty 2015 vuodesta, että lähtien vasta. Mutta sitäkin on tosiaan toi käyrä mennyt ylöspäin, että enemmän myös on kirjallisia päätöksiä. Näytän siitä vielä lukujakin seuraavaksi kohta. Mutta nämä on myös TEA-viisarista nämä karttakuvat, missä sitten näkyy, että miltä se näyttäytyy niin kuin kartalla tämä tilanne. Että voitte bongailla tuolta itsellenne tuttuja kuntia ja katsoa, että missä kaikkialla Suomessa on nimetty sitten asiantuntija, suunnittelija tai vastaava, joka koordinoi hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä. Että tuommoinen punavihreä maisema siitä näyttäytyy. Ja tässä on sitten se kirjallinen päätös, niin vähän vähemmistössä vielä, tai niin kuin vähemmän tässä on vihreää kuin tuossa edellisessä kuvassa, että vielä se ehkä kirjallinen päätös puuttuu monesta semmoisestakin kunnasta, missä on kuitenkin nimetty tämä hyvinvointikoordinaattori. Ja tässä on sitten vielä siitä, mitä se työ, minkälaista työ on, mitä se jakaantuu, niin noin 10%, siis viimeisimmässä tiedonkeruun tulosten mukaan, niin on kokopäivätoimisia. Useamman kunnan yhteisiä on 6% vastaajista, ja sitten pääasiassa tehtävää hoidetaan osa-aikaisesti tai oman toimen ohella. Et suurin osa näistä vastauksista kertoi sen, että sitä tehdään pääasiallisesti näin tosiaan. Ja yleisimmin edelleen niin se on sijoitettu sinne sosiaali- ja terveystoimeen, mutta kuitenkin selkeästi harvemmin kuin esimerkiksi vuonna 2015. Eli iso muutos on tapahtunut tuossa ja se johtuu varmaan tästä valmistautumisesta tähän sote-maakuntauudistukseen. Ja tosiaan keskushallinnossa siis 27% oli tämä prosenttimäärä viimeisimmässä kyselyssä. Et se on yhä useammin se koordinaattorin sijoituspaikka, ja sellaista viestiähän me täältä THL:stä myös mielellään viedään eteenpäin, että se olisi tärkeää, että se olisi siellä keskushallinnossa, koska se on niin keskeinen ja moneen alaan vaikuttava tehtävä siellä kunnassa. Ja tässä on koottuna meidän aihesivulta löytyy tämä sama listaus ja vähän myös ihan esimerkkejäkin. Tuossa on se linkki, mutta tämmöisiä tehtäviä on koordinaattoreilla ja kohta mennään sitten vielä tarkemmin tähän tämän haastattelun muodossa, mutta tuohon on listattu joitain tehtäviä, mitä koordinaattoreilla on. Monenlaisia tehtäviä. Sitten nyt on Suomeen ehkä enemmän tulossa, on jo ollut jonkun aikaa
näitä alueellisia koordinaattoreita, mutta nämäkin ovat nyt lisääntymässä maakunnissa. Eli jo jonkun aikaa on ollut kuntayhtymien palkkalistoilla alueellisia hyvinvointikoordinaattoreita ja sairaanhoitopiirien perusterveydenhuollon yksiköissä esimerkiksi ja näissä kuntayhtymissä, Eksotessa ja Kainuussa on pitkään ollut sellaisia, jotka sitten sen alueen kuntien hyvinvointiasioita edistää ja kokoaa yhteen näitä ihmisiä sitten tämän asian äärelle siellä alueella. Ja sitten tämän sote- ja maku-uudistuksen valmistelun myötä niin näitä alueellisia hyvinvointikoordinaattoreita on palkattu sit myös näiden tulevien maakuntien valmisteluelimiin. Että heillä on niin kuin hyvin samankaltaisia tehtäviä, mutta he on palkattuna sinne valmisteluelimiin. Ja vaikka ei olisi nimeken nyt välttämättä alueellinen hyvinvointikoordinaattori. Ja tässä on sitten heidän tehtäviä esimerkiksi listattuna, että hyvin samankaltaisia ehkä kuin siellä kunnassa, mutta siellä niin kuin aluetasolla sitten katselevat asioita ja yrittävät koota sitä monisektorista hyvinvointityötä yhteen ja verkostoja koordinoida ja järjestää koulutuksia ja niin poispäin. Tässä on nyt sitten vielä listattuna nämä alueelliset hyvinvointikoordinaattorin tai vastaavat valmistelijat nimeltä, että katson, että onko mä kirjoittanut Niina Peräsen nimen nyt tänään oikein, kun eilen sillä oli kaksi ihtä. En tiedä, onko Niina muuten täällä. Ei, Niina taitaa olla toisessa salissa. Joo. Mut maakunnat tosiaan kokoo näitä kuntien hytekoordinaattoreita sitten yhteen. Esimerkiksi Varsinais-Suomessa nyt tämän valmistelun osalta niin on koottu. Ja sitten tietää, että Pirkanmaalla ja Päijät-Hämeessäkin on ja muuallakin alueella, mutta näin otin tähän tällainen esimerkkeiksi, että maakunnat on koonneet yhteen näitä hytekoordinaattoreita alueellisesti. Mutta kiitoksia. Toimii.